Kädet rennoksi. Otetaan pieni alkulämpö tässä näin. Anna olkapäitten pyöriä. Kädet rentona. Tos nopeana, jos kaikki muut mykistää vielä itsensä, paitsi sensei. Joo, mykistäkää vaan. Hyvä. Sitten tehdään tällä tavalla, että lyödään sanomalla yhden asian, että kun lyöt näitä lyöntejä rentoja, lyöntejä lämmitellään, niin varmista kuitenkin, että lyöt päältä näin. Ei mitään sellaisia mikkihirilyöntejä tässä näin, vaan jalat ottaa rytmiin ja sitten pitkiä lyöntejä antaa mennä. Jalat tikkaan, kädet lyö. Rentoja rentoja. Ja vähän vauhtia. Hyvä. Ja seis. Pyöritellään vähän. Jalkaa. Näkymätön este. Nosta sitä yli ja eteen. Suunta vaihtuu. Jalka vaihtuu. Ja suunta vaihtuu. Hyvä. Venytys. Paina polvet poispäin, taaksepäin. Katso poispäin painettavasta jalasta. Vaihtuu. Hyvä. Ja maineita. Laita takajalka oikealta taakse. Kokeile sama tahti. Potku viereen. Potku viereen ja oikealta takaisin taakse. Eli koko oikealta takana. Näin. Lähtee. Itch. Niin. Niin. Hop. Hop. Sits. Hats. Hiu. Hiu. Vaatepaikat. Vasen jalka kopan takana. Ottakaa vasurilla. Viereen. Oikea viereen. Vasen taakse. Itch. Hit. Hat. Hit. Hop. Hop. Sits. Hats. Hiu. Hiu. Hyvä. Vähän levempi asento. Päivitys. Kohti toista jalkaa. Vaihtuu. Kädet taakse. Ja sivupotku viedään, niin tehdään samalla jalalla aluksi 10, niin ei huonekalu paukki niin poispäin. Eli nosta potkaisella katsapään ylös, reilusti ylös, udota ja takaisin. Suoraan ylös, udota ja takaisin. Yksi. Niin. Hop. Hii. Hop. Hop. Sits. Hats. Hiu. Hiu. Vaihda. Ensin nosto, pudotus, nosto ja takaisin. Yksi. Niin. Hät. Hii. Ho. Ho. Sit.
Ne vaihtuu. Lantio eteen ja alas. Sivulle alas. Vaihtuu eteen alas. Ja sivulle alas. Tehdään takapotkuja. Oikealta eteen. Katso, ettei se takana ole mitään mömpeliä. Nostat jalkaa, potku ja takaisin. Ja valmista. 1. Niin. Niin. Kom. Rum. Six. Hunch. Hiu. Hiu. Toinen käteen. Nostat jalkaa suorassa linjassa sinne ja takaisin. 1. Niin. Niin. Kom. Rum. Six. Punch. Hiu. Hiu. Hyvä. Etureisi. Vedä varpaita kohti alaselkää. Nilkka rentona. Vaihto. Pyöritään käsi rauhallisesti. Anna olkapäitten elää pyörityksen mukana. Rintakin aukeaa, sulkeutuu, aukeaa, sulkeutuu, selkä pyöristyy ja menee notkolle. Vaihtuu. Toinen eteenpäin taakse, jos et osaa, niin vaan pyörittelet jotain. Vaihtuu. Niska, myönnä leuka taaksepäin, kierrä. Rento, taaksepäin toiseen suuntaan. Rento, taakse, sivulle, vastakkaisen sormia, niin työnnät niitä alaspäin. Niin parempi venytys, sitä olkapäin menee alas. Vaihtuu sormia alaspäin kantopuolelta. Älä paina käsillä, laita ne vain kevyesti painoksi. Hyvä. Vain yksi käsi ja vinottainen venytys. Mielellään tämä vapaa käsi, niin työnnät alaspäin ja taaksepäin sitä, niin venyy paremmin. Ja vaihtuu. Työnnä vapaalla kädellä alaspäin ja taaksepäin. Jos pidät hampaat yhdessä, venytys on tehokkaampi. Kierrät vähän nenän puolelle toiselle. Hyvä. Toisella takapatkerit ristiin ja rentoina. Toisinpäin käytännössä, jos haluat vaihtaa. Olemme hörppysovittaa. No niin.
tänä punaisella lankana on jälkimmäinen jalka yhteydessä tekniikkaa. Niiden tulisi tapahtua samaan aikaan. Jälkimmäinen jalka pääosia asiasti se on myös takajalka. Eli kimuran askelia, 3 askelta. 1, 2 ja 3. Tarvitaan kakkosta ja siihen näin fokusta. Kimuran askeleet, siis Maikin sukin. Mitä jälkimmäinen askel, niin siihen fokusoidaan. Soki kimura, niin aika se kehitetään askeleet, sen takia kutsutaan kimura-askeliksi, koska muissa tyylisuunnissa ei ole samaa askelkombinaatiota. Mikä on sikäli jänskä juttu, koska katoissa löytyy samat askeleet ja niitä me tullaan tänään treenailemaan. No, sen verran vaan lisävaltuus, että kimura opetti silloin, kun siellä näin, niin että jalat nousee. Ja siellä on perusteella se, että silloin kun jalka nousee irti lattiassa, niin on vähemmän kikkaa, jos laahaa, niin enemmän kikkaa. Tämä kombinaatio, vielä sen verran tästä lisää, tämä kombinaatio on Maiken suki ja Kutsuki. Yhtä hyvin se voi olla samat askeleet näin, ja sitten Mawashigeri tai mikä tahansa muu tekniikka toisella puolella ja niin poispäin. Esimerkiksi meidän seuraa Facebook-sivulla ja YouTubessa löytyy yksi kombinaatio, missä tehdään täysin samat askeleet, ehkä joku tarkkaisi onkin huomannut, että tulee täysin samat askeleet ja sitten tehdään tanivassanin eli saksikaa. Eli sen takia fokusoidaan nyt tuohon Maikin sukin jälkimmäiseen askeleeseen. Katassa, niin otetaan esimerkiksi Anantu. Vaikka et osata kataa ja haittaa, me tehdään vasta sama pätkää tai sama kombinaatio, niin silloin kun nämä samat askeleet, mä puhun jälkimmäisestä askeleesta. Eli sivuttaen valtuun Anantussa aika alussa. Näin, puhun tästä. 1, 2. Tämä pysähtyy samaan aikaan. Eli tekniikka menee niin, että me ollaan tultu. Mä sanon vaan Shansinatsista yhden asian, koska kaikki välttämättä sitä osaa. Vedetään sitä tarkemmin joskus muulla, mutta Shansinatsista sen verran tässä Anantun kohdassa, niin sulla on vasen jalka takajalka. Jos mä laitan tuon, tässä näkyy, se näkyy varmaan, että on niin ritkettimuodossa joketti. Ja varpaat ja tämä etumaisella kantapää on niin samalla viivalla. Tosiaan se on pituus. Leveä asento, polvet on koukussa, rintamasuuntaan eteenpäin. Se askel. Näin. Ja sama juttu. Varpaat, kantapää samassa kohtaa. Eli tämä on etujalan tässä tapauksessa. Etujalan varpaat on käänteellä vaan 45 astetta saman puolella. Takajalka on enemmän suoraan eteenpäin saman puolella. Yes. Mutta nyt fokusoidaan tähän. Sulla on leveä, hyvä asento. Irrotus. Ja nyt kun lähdet eteenpäin, niin samaan aikaan kun sun on nyt oikea jalka edessä, oikea jalka liikkuu eteenpäin, niin sä tulet tämän käden luokse, kun takajalka tulee lyhennys. Eli 1, 2. 1, 2. 1, 2. Ja yritä fokusoida samalla näin oikea puoli edessä, koulussa. Kun sä menet eteenpäin, niin älä vedä kättä taaksepäin, vaan yrität liikuttaa kehon käden luokseen. Käsi pysyy paikalla, keho liikkuu luokseen, elvetä vähemmän. On irrotettu 1, 2. Ja oma tahtilla on tsekkaaminen lopun jälkeen vähemmän.
Samu tai Sami, jompikumpa. Lähtötilanne tämä. Oikea jalka edessä. Liikuta oikeita jalkaa. Vasen jalka ja lyönti on peili. Mene takaisin. Eteen päin. Oikea jalka pysyy koko ajan edessä. Tämä menee ihan samalla tavalla sitten analyysissa ja seuraavalla, missä on sama lyönti. Sulla on oikean päin edessä on tehty tähän näin lyönti, joka tietää tulee 1, 2 ja 3. Rauhallinen. Mitä sitten mennään eteenpäin? Edelleen oikean päin edessä. Oikea käsi lyö. Liikuta oikeita jalkaa ja sun keho liikkuu sen käden luokse. Älä vedä sitä kättä taaksepäin, vaan enemmänkin liikut sen käden luokse ja tule lyö. Ja me vielä hetken aikaa. Fokusoi siihen. Mä harjoitellaan tätä yhtä aikaa. Tehdään tämmöistä hommaa. Vaan tulee yhtä aikaa, eli sun pitää keskittyä siihen. Aika terävästi. En tiedä värittyykö se hetkinytyksen takia, mutta aika terävästi. 1, 2. Tulee terävästi perässä. Chap! Ja täysin samaan aikaan lyöntikerja. Seuraava, pidä nidan. Ensimmäinen ja toinen kombinaatio, viimeinen liike. Tetsui, tsuki. Lyönti tällä pyrkin pohjalla. Tulee sivusta näin. Eli tästä kombinaatiosta on kyse, kombinaatio oikeassa kohdassa. Lähdetään tänne. Ja seuraava. Ei tarvitse tehdä koko kombinaatio, joka on alussa. Mä keskityn siihen, että tulee toi takajalka. Mennään sivuttaa, mutta tilanne on täysin sama. Eli jos mä käännyn toisinpäin, niin kaikki on niin kärrykolla näin. Ja nyt kaikilla tässä on oikea käsi edessä. Oikea käsi edessä. Mä käännyn toinen, niin näkyy paljon. Näin. Vasen käsi on se, joka lyö. Ja taas sama juttu. 1, 2. Kakkosella pysähtyy yhtä aikaa. Haet sitä rytmitystä. Se on koko jutun pointti. Nämä pysähtyy yhtä aikaa. Lyönti ja takajalka. Tästä näin liikkeelle. Ja vasen käsi pyöräkäsitellä poskelseutuvilla täällä. Ja vaakatasossa lyönti. Takajalka, etujalka liikkuu. Etujalka, takajalka. Etujalka, takajalka. Ja toiseen suuntaan sama juttu suunnitelma oikealla kädellä. Etujalka, takajalka. 1, 2. 1, 2. Ja fokusoi takajalka ja tetsui tsuki.
Ja me kertaan yhden asian sanon. Kannattaa fokusoida siihen, että tekee jotain yhtä. Ei välttämättä tarvitse tehdä näitä komplikaatioita, hakea sitä yhtä. Tämä on aika haastava, että saa oikeasti toimimaan samalla tuhannesosa sekunnilla. Se on valtava merkitys voiman kanssa. Plus että se on rytmityksellisesti oikein. Mikä helpottaa tietenkin seuraavan kombinaation tekemistä. Joka mainitsin sen saksikaarin, minkä mä teen siinä näin. Se on mahdotonta tehdä, jos ei sitä ensimmäistä rytmitettyä oikein näin. Täysin mahdoton tehdä, koska kun nämä pysähtyy yhtä aikaa, mulla on paine takelassa, joka mahdollistaa seuraavan tekemistä. Eli suosittelen, kun tässä näin, niin haet tästä näin, niin haet sitä rytmitystä. Eli 1, 2. Ja uudestaan. 1, 2. Sitten kun tuntuu, että se menee hyvin, niin sitten otat vähän voimaa siinä. Miten sä saat siihen voimaa? Katso tätä kättä. Kun mä menen eteenpäin. Huomattu, yläselkä tulee venytys. Nyt yläselkä venyy. Tää pysyy paikalla. Tää pysyy paikalla. Ja kun jos takavasti kiinni, niin se menee fiilistä. Ups. Eli kun eteenpäin sillä ykkösellä. Ja paikat venyy. Silloin lähtee sieltä suoraan eteenpäin. Tuosta kiinni sellaista. Ja eteenpäin. 1, 2. Ja erilainen fiilis tässä näin. Kunnettu tästä. Tämä on taas semmoista mikkiiri. Kokeilepa tätä. Molemmin puolin. Yläselkä venyy. Ja tunteeko yläselkä venyy sieltä sieltä lähtee yhtä aikaa jälkimmäisen jalan kanssa. Pysähtyy yhtä aikaa. Hyvä Erkki, nyt näen, että sulla selkeästi venyy yläselkä. Justaari, juuri noin. No niin, nyt alkoi jame. Alkaa näyttää paremmalta, hyvä. Jeeskunta se potki näköjään merkkiä. Pidä santa. Eli jos mä teen näin päin, niin on helpompi sun tunnistaa. Eli tämä viimeinen kombinaatio. Päästä. Näin, eli tämä viimeinen liike on suuntaan. Samoin. Me lähdetään tästä liikkeelle. Ollaan lyöty tänne kyynärät päällä. Noin ja tänne käsiältä ylhäällä. 1, 2. Eli kaikki pysähtyy yhtä aikaa. Täällä toisinpäin täältä näin. Eli ollaan tästä. Eikö se ole näin? Täältä. 1 ja 2. Täältä. Tänne suuntaan. Rytmitys takalta tulee terävästi käteen. Eli jos joku on pihalla, selleen seuraa tänne päivänä, muut voi jatkaa. Oikea käsi tulee ylös, oikea jalka liikkuu ensin. Oikea jalka liikkuu ensin. Aina viimeinen liike. Täältä lähtee.
Tarkkaile sitä takajalkaa, että se pysähtyy yhtä aikaa sun liikkeen kanssa. Kaikki pysähtyy yhtä aikaa. Yhtä aikaa. Hyvä, ja tämä tekninen toinen seikka, niin aina muista, että olkapäiden täytyy liikkua. Varsinaisesti tämä tekniikka menee niin alaspäin. Joku tulee takapäin, ottaa kiinni, niin se pudottaudut alaspäin ja tulee tämä lyönti. Ja siinä kierrät näin, niin silloin se lähtee irti. Tämä käsi, joko se kyynärpääkäsi, menee alas. Jos näin kierrän olkapäitä, en mä lyö vastusta, kuvittelin vastusta mun takana, vaan näyttää, kun kaveri paikalla, mutta mua pitää lyö sitä vastusta, eli tonne päin. Tuotaan se tonne, täytyy kiertää kehoa, täytyy kiertää olkapäin kiertää. Muutaman kerran. Hyvä. Ja ota hörppy, jos haluat. Jatkuu 10 sekuntia. Pidä jontaa. Tuohon suuntaan tehty. 1. Näin. Tullaan eteenpäin. Ja tämä. Saavutan Kosodachi oikealta edessä. Vasemman jalan polvi sisälle piiloon, polvi taipeeseen sisään. Ja siirrä se jalka aika selkeästi tuonne sivulle, niin sun pysyy tasapaino. Jälleen tämä takajalka. Lähdetään tästä liikkeelle, että ollaan tehty. Näin. Tulee mailiin. Tästä voitteko siis lähteä liikkeelle. Eli ykkösellä etujalka, kakkosella uraken yläkautta, rystyslyönti yläkautta. Ja huomaatte, nämä pysähtyy yhtä aikaa. Yhtä aikaa. Ja kokeile yhtä aikaa. Kosodachi. No ja pari pointtia. Jos joku ei osata kataa, niin lähde suoraan tästä liikkeelle. Eli on käsi, oikea käsi tässä, vasen käsi tuossa. Näin. Oikealta lähti käsken potkuun ja sillä liikut eteenpäin ja 2. Oikea käsi ylhäällä, oikea polvi ylhäällä, liiku eteenpäin ja 2. Toinen asia, minä kun osaat tätä vähän paremmin, niin sama juttu pidettiin äsken tässä näin tetsulta. Muista, että tämä käsi ei paikoille, ja tulee sieltä, ja paikoille, tämä tulee yläselkä, vennyttämään. Tässä sama juttu. Se on tehnyt näin. Enemmän tai vähemmän tämä käsi pysyy paikalla. Se on vähän yli siellä, ehkä siirtämään, mutta huomata, että ei kovin paljon siirry. Mutta varmistat, että se on täällä näin. Täällä tässä on venyä. Venyy ja pumma tulee. Venyy ja pumma tulee se pyörä. Joskin se voima tulee, eli se voima tulee tästä takajalan yhdenaikaisuudesta ja yläselän venyksestä. Eli vielä kerran tuosta
Ja 1. Yritä tuntea tämä venyminen täältä näin. Ylhäältä alaspäin. Me älä Erkki lähentä sitä kainalon alta sitä lyöntiä, vaan tätä menet ylhäältä, niin saat venymään pitkälle sen. Mä jäämme vielä pieneksi hetkeksi. On paljon, että kaikkien kommentoida, mä en näe noista pikkujutuista, kun kaveri heityy kuvasta, mutta kommentoi se, mitä pystyy. Nyt jollakin vielä näyttävää sellaista niin mikki-hiirelyä, mitä tulee tälle näin. Ei tällä ketään. Tässä niin tulla ylhäältä murskata nenä, täältä ylhäältä päin. Täältä tulee lyönti. Katsotaan, jos mä teen niin näin. Ei tuommoisesta niin yhtään mitään. Pikkusen ranne ei. Sä lähtee tuolta ja tulla se tekniikka. Yhdistettynä takajalkaan. Eli edestäpäin katsottuna potku, oikea jalka, oikea käsi, tuosta liikun eteenpäin ja reilusti tänne. Tommen tiedät sitä niin, että täällä yläselässä veti. Tuolla ja yhtä aikaa takajalka ja nyrkki. Asemme vähän aikaa vielä. Okei, näin. Pidän Godan. Pitkä kombi aika lopussa. Niin, ollaan täältä, jos mä teen tuohon suuntaan. Ollaan tehty Chikoratsissa näin. Sitten tuli Tetsui, Uke. Sitten tulee Enpi, Suki, kyynärpäinlyönti. Vähän niin kuin yhden jalan lyöntänä, ikkunasena. Näin. Ja Kosoratsiin päädytään urakeen. Kosoratsi eli oikeassa kädessä. Vasen polvi piilossa tuolla noin ja jalka enemmän täällä, niin pysyt hyvässä pystyssä. Ja jälleen, tässä on ero tuon äskeiseen. Jonnanissa jää käsi tänne, Godanissa jää tähän. Jos katsot tarkkaan, niin missä tämä vasen käsi on. Olen tehnyt Empin. Tulee ykkönen, eli tämä etujalka liikkuu tuonne eteenpäin ja lähdetään heti saman tien hakemaan viritystä. Ja sama, yläselkävein täältä. Tämä pysyy enemmän tarkkaan mun vasen käsi tässä samassa paikkaa. Mennään vaan tuonne alle. Näin. Siirtyy tuosta, pysyvät kimpassa ja tuolta ylhäältä alaspäin. Ja jälleen keskityt siihen, että täytyy tarkkaan, että se oli tuosta. Noin, ollaan tultu tähän näin.
Ja lähdet kiertämään samaan aikaan, kun menet eteenpäin. Kierrät. Älä kierrä lantiota. Yläselkä. Älä tekee. Ja yksi pointti vielä. Kun sä viet sen käden tonne, niin älä pysäytä sitä. Et saa yhdellä liikkeellä. Eli tästä näin. Yksi. Niin Matti jatkuu suoraan ja täällä näin. Tuolta näin. Toinen käsi on maton mukaan. Yksi. Asemme hetken aikaa. Jatka vaan tekemistä. Muista, että sä lyöt ylhäältä alaspäin niin, että nenä rutisee vastustajalta. Tulee ylhäältä alas kolahtaa. Hyvä, ja me. Näin, Kosorachi. Yhtä aikaa tämä ja Urake. Mä noin äsken Jondanismin sen viimeisen liikkeen, eli Sutta, se on samat asiat. Eli tämä kohta. Pidän Jonda. Tämä viimeinen liike, se on samat asiat. Eli Suto ja takajalka yhtä aikaa. Voit lähteä tästä liikkeelle vaikka näin. Kääntää tuonne päin. Vasen käsi, vasen jalka. 45 asteen kulmassa käännetään. Kun menet kantapää edellä ja käsi lähtee hakemaan tuolta. Ja samaan aikaan kantapää on noussut, kaikki pysähtyy yhtä aikaa. Jos katsotte pelkästään tämä etujalka ja tämä, niin yhtä aikaa. Näin. Ja yhtä aikaa tulee takajalka. Miten tarkoitus on pienen liikkeen vaikka nyt? No, yhtä aikaa ja tämä yhtä aikaa. Teillä on aika monta tahtia. Mä käyn toisinpäin, jos joku haluaa katsoa, että se on tähtätilanne. Kissa seisoo päällä. Kissa seisoo nekosidas. Hyvä, ota pikaharjoitusta. Noin.
Nyt on tarkemmin muistanut tässä sutossa, niin sekä ei saisi niin pysähtyä tänne. Vaikka kuin nopeasti menisi 1-2, jos se pysähtyy siihen, niin sille tulee se kuolemushetki. Se on niin shikani, terävä mutka, tulee tuohon, niin siihen pysähtyy. Jos ajatellaan esimerkiksi 100 metrin juoksua, siellä on 2 juoksijaa. Ja se toinen lähtee ihan täysin, sitä 50 metrin kohdalla se pistää täysin liinat kiinni, että koko keho pysähtyy. Ja sitten se taas lähtee juoksemaan, niin ei tule yhtään mitään. Se on ihan mahdottomuus. Ja sillä tavalla nopea tekniikka. Vaikka se on kuin nopea se ennen pysähdystä ja jälkeen pysähdyksen. Eli älä pysäytä sitä shootoa. Tulee tuonne noin terävästi. Ja tulee kuitenkin lyönninomaisesti tuolta, mutta älä tee 1 ja 2. Sitten lisäksi voit tehdä nyt, jos mä lähdin tavallaan tästä. Näin, tää on se katassa, näin. Niin voit tästä jatkaa, vaikka katsotte tekemään sädepaikkoja, niin tehdään toiselle puolelle samalla tavalla. Se vähän vaikeampaa, niin se ei yleensä tee. Samalla lailla kantapää edellä 1, 2. Molempiin suuntiin harjoituksen vuoksi. Ja me muistutan uudestaan. Tämän treenin punainen lanka on se, että takajalka toimii terävästi yhdessä tekniikan kanssa. Nyt olikin vähän laahaa se takajalka. Eli kun sä tuut täältä näin, teet sen tekniikan, niin katsotaan mun takajalkaa. Sitten nopeasti. Ja keskittyy se, että suikkasee sinne perille. Tuolta. Noin. Nyt mä laahaan tarkoituksellinen hidas. Tulee täältä näin. Silloin tämäkin on hidas. Hidas. Tää nopea, tää tulee nopeammaksi. Koska pitäisi saada samaan aikaan sen tekniikan kysymys. Tää kokeilee. Keskity takana terävää vetoa. Siinä Sami-ryhmässä, niin se ottaa aiempana, niin äsken tuli todella hyvä terävä se takajalka pidässä. Samoin siinä Jukka Viieskiu, erittäin hyvin tulee takajalka, nyt tulee terävästi, sen takia se on sutukin on terävä. Hyvä. Passaidai, nyt on helppo. Ollaan katkaistu jalka täällä. Näin. Ollaan tässä kohtaa. Samalla tavalla etujalka liikkuu ja takajalka liikkuu. Päädytään sen kutsudaksi ja tulee voitsuun. Tiedän ihan muutama kerran, tämä on aika suhteellisen helppo. Tilanne lähtee siitä, että sulla on edettäin olla lyöty kylkiin. Sinä kun tunnet, että kantaa, niin on tässä näin. Voit pitää painon takalalla ihan selkeästi näin.
Liikutat etujalkaa ja sama juttu. Tämä käsi pysyy paikallaan, keho liikkuu sen luokse. Tuolla yhdessä takalan kanssa tulee lyönti perille. Jalka ja käsi pysähtyy yhtä aikaa. Jakokeille. Kun takajalka tulee löysästi, myös lyönti tulee löysästi, eli tee päinvastoin. Hyvä, teemme. Se oli tuosta passaidasta. Sitten Chionista. Chionissa tämä kohta, missä tullaan joko tunteiden katon. Viimeinen urakin. Eli ollaan tehty torjunta tuonne noin, ja sitten sen jälkeen oikea käsi. Oikea käsi lyö vastustajan haareen väliin, kun se terävä näpä isku sinne. Niin, se riittää pieni isku sinne haareen väliin. Ja tästä kun mennään eteenpäin, tämä ylhäällä oleva käsi, vasen käsi, sehän torjuu. Eli me tehdään torjunta, lyönti. Tässä me tehdään torjunta ja urake. Lyönti. Tämä torjuntakäsi ja näin, se päätyy nyrkkinä, se symboloi torjuntaa alaspäin torjunta vastustaatossa ja ottelussa monesti tulee tehty vastaavallista toimintaa. Eli oikea kädessä, oikea käsi alhaalla ja ykkönen lähdetään torjumaan täältä näin, lähtee jo menemään alaspäin, etelä liikkuu, eli 1, 2. Yhtä aikaa takajalka ja urake. Vielä kerran ollaan torjuttu tuonne lyönti alas. Tää torjuu alaspäin. Näin. Täältä lähtee. Hyvä. Jälleen uraken ylhäältä alaspäin. Mitä terävämpi takajalka, sen terävämpi uraken, ja ne pysähtyy yhtä aikaa, uraken ja takajalka. Hyvä, ja me ottaa hörpyt, jos haluaa.
No niin, tästä lähdettiin liikkeelle. Me ei tiedä siellä tätä kombinaatiota, että kerrostilasta, mutta ne jytisee paikat on toiset. Mutta näistä askelista on siis kyse. Taisin mainita jo, että Shoki Kimura on nämä askeleet sanoi idean kennosta. Japanissahan oli ainakin aikoinaan, niin on edelleenkin hyvin vahvasti, en tiedä täysin niin, mutta silloin aikoinaan niin kaikki koulussa ajatteli kennoa. Sitten ketkä enemmän, ketkä vähemmän sitä jatkoi, että siellä on joku okarani tai joku vastaava. Itse olen kendo vähäsen arvoilla kolmas kiuni. Vähän enemmän tiedän japanilaista miakkailusta kuin pelkästään samurai-filmiä katsomalla. Tiedän, mä näytän sulle tietenkin olla miakkaissa, se on selvä, joka Shinata niin poispäin. Se on kohta näkymättömän miekan, mutta tämä on siis semmoinen, joka haluaa vähän huudon yleissivistystä, niin on erittäin hyvä harjoitella, että kyse on taas samasta asiasta. Sen verran joku, jolla on Bokken Shinai tai Katana tai vastaava. Harjoitella myös se vaikka luuran varrella, älä nyt kotona hajota paikkoja, mutta joku päivä jossakin ulkosalla. No kuitenkin sen verran yleistietoa. Jos olet oikeakätinen, oikea käsi on ylhäällä, oikea jalka on edessä. Jos olet vasenkätinen, vasen käsi ylhäällä, vasen jalka edessä. Mä olen oikeakätinen, mulla on oikea käsi ylhäällä, vasentella, alhaalla, oikea käsi edessä. Nyt otan sen näkymätön miekka käteen ja tehdään yhtä aikaa, niin että särjät paikkoja. Tien tätä, niin lähdet paremmin. Otetaan lyhyen asetelman, kantapää on ilmassa, jos on joustava olo. Kun menet eteenpäin, 1 ja 2 takaa liikkuu ja tulee lyhyen. Mennään taaksepäin, takaa liikkuu, vivität, näet mun miekeltä takana ja 2 lyhyen. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Muutama kerta teet sen ilman, että saat sen rytmityksen. Edelleen keskitys niihin jalkoihin. Lyönti päättyy yhtä aikaa jalan liikkeen kanssa. Hyvä, menemme. Sitten taas yleissivistystä. Tämä on perinteinen kendoharjoitus, että tehdään esimerkiksi 1000 kertaa. Tehdään tätä, tikataan enemmän. Näin, jos sitä tekee niin esimerkiksi 1,5 sekuntia, 2 sekuntia per lyönti, niin saa helposti laskettua, että siinä avaat puoli tuntia vierähtää kotikkaa menemään rytmiin. Voit harjoitella myös joku kaunis päivä, niin jos menet eteenpäin, siis kun mennään eteenpäin 1, viritetään ja tulee 15. Sitten kun sä menet joku taaksepäin, niin taka-aika liikkuu, niin samaa reittiä näin, ja sitten se vaihtaa toiselle suunnalle ja tuolta. Eli näin. Sitten sä voit vaihtaa suunnan, eli eteenpäin mennessä menetkin tuonne lyöntiin. Hyvä. Ja nyt mä tiedän sen, että kelle ei ole miekkaisille eikä kannatakaan olla, niin harjoittelussa aikaa. Pointti on edelleen se, miten jalat toimii yhdessä tekniikan kanssa. 1, 2, terävä takajalka. 1, terävä jälkimmäinen jalka, eli tässä tapauksessa. 1, terävä. Terävä aikaa. Jos olet oikeakätinen, oikea käsi päällä, oikea jalka edessä, lasurilla päinvastoin. Siellä maneesilla Herna-porukassa
niin sinä, jolla on tumma puku niin tai joku vaatetus siinä, niin sun käsi menee tänne sivulle. Suoraan pään yläpuolella kaikilla. Pään yläpuolella, siellä on miekka. Ja sieltä lähtee. Pään yläpuolella joka ikalla. Hyvä maneesiporukka, nyt on parempi. No niin, hyvä. Ja tätä voi sitten tosiaan harjoitella, kun on tilaa ja välineet niin jossain muualla. Mutta askelet on sama, se oli tämä koko treenin pointti. Pannanpa, laitapa make, niin kumarruksen jälkeen nauhoitus pois. Ja sitten sen jälkeen jos joku haluaa kysyä jotakin, niin voi laittaa mikrofonin päälle, niin mä vähän aikaa tässä on. Tämä pätevä tekniikka. Käteen, hei! Hyvä. Ja kirvi poikki.